No niin, tässä oli MS Racingin eka video ja mä oon tohon Kiikkulan mankiin, messumankiin oikein kasannut uuden kanne, Allu P viilaama, 125 Lifanin venttiilijousilla ja Vandamotorin 50-70 kisanokka ja saisko vähän tenkua tuohonkin 50, en mä kyllä usko. Ei oo ruostettu. Siinä on keinuvivut paikallaan ja venttiilivälykset säädetty ja 0,10 jokaisessa ja sitten vaan kiinni. Mä en muuten tiedä rahoittaako nuo. No sen näkö sitten, mutta jätteleeköhän tämä kuule 85 mankimpia. Jättelee. No niin, nyt on vanha kansi irti ja siellä on aivan kuin uusia nämä ja ei ole oikeastikaan pahan kuntoinen ja nyt pitäisi vaan seuraavaksi laittaa tuo virikansi oikein tähän kiinni. Sen jälkeen äkkiä soundcheckia ja kuunnella mitä se sanoo. No niin. Katsotaan lähteekö mankitulille. Ei se tulupa johtu. Oho! Vittu! Se on haisu. No kun siellä on öljyä männän päällä vielä. Vittu se lähti! Vittu kun toi sanan PV. Oi saatana. Pidä tuota, tuo on kameramies. Kameramies täällä on. Se lähti käyntiin. Ai jaa. Eli se kutonen. Älä naura. Jumalauta. 50 ja 20 PVK. Saanko mä tätä ollenkaan? No niin, tietysti, minkä takia tätä ei... Ehkä se nyt kuitenkin pysyy siinä. Noniin. Kameramies. Noniin. Aika hyvin. Vittu se on kova ääninen. Laito. Miksi tää sitten heiluu vielä? Siellä ei oo tiivistettä. Niin se muka katos. Ei se ollut tuossa kannessa. Mutta Ei. kyllä on muuten pojat vireän näköinen pakkaus. Ja ihan 50 vielä. Mistä soundcheckia? Viilattu kansi ja jyrkkä nokka ja 120 Lifanin jouset ja HVL:n sähköt 20 PVK. Se otetaan pois. Otetaan pian.
Tuolla olisi sitten vielä nastarenkaat, mitkä pitää laittaa alle. Pian käydään kokeilemassa, kuinka tämä vetää. No niin, nyt koeaja. Okay. Liikakato. Jumalauta, kyllä se vähän paremmin näyttää liikkuvan, mutta säätää saa.